hän sopii juttua, vierasta ja tuttua. Maailma se pyörii vaan, vaikka kuinka juoruta. Kuinka on moni eronnut tai toisen kanssa karannut. Ja jotkut menneet konkurssiin tai joutui muuten liisteriin. Toiset tässä maailmassa elää aina vaivassa, varsinkin ne sankarit, joilla on klaara-ankari. Ukko mielis totia, ennen kuin käy kotia, niin eukko alkaa sotia ja rikkoo monta patia.